Okei, eli lyhyesti tosiaan kerrotaan Kirstin kanssa siitä, että mitä tässä meidän ryhmässä nyt siis tavoitellaan ja mitä olemme tehneet jo. Kiitos, nyt kuuluu. Eli tosiaan tavoitteena on siis luoda monitaimeista mallia niin kuin ammattilaisten, lasten, perheiden ja ammattilaisten yhteiseksi välineeksi sellaisiin tilanteisiin, kun koetaan, että tarvitaan sitä kun kokonaisnäkemystä ja eri osapuolten ja eri tahojen näkemystä siihen, että saadaan luotua ymmärrys siitä, että mikä se lapsen ja perheen tilanne on ja mikä tätä lasta ja tätä perhettä tässä tilanteessa voisi sitten parhaiten tukea ja auttaa. Me ei olla lähdetty ottamaan jotain yhtä tiettyä kohtaa esimerkiksi koko siitä laajasta asiakkuuden vaiheesta, kun siinä voi olla erilaisia kohtia. Että juuri tätä kohtaa me nyt lähdetään mallintamaan, vaan se ajatus on, että silloin kun on niin kuin tarvetta nimenomaan monen toimijan yhteiseen arviointiin, se voi olla, että se on esimerkiksi sosiaalihuoltolain mukainen palvelutarpeen arvioinnin kohta, tai se voi olla lastensuojelun asiakkuuden vaiheissa erilaisia kohtia, jolloin niin kuin se sitten aktivoituu se tarve siihen yhteiseen tiedon muodostamiseen ja avun ja tuen tarpeen arviointiin. Katsotaanko, mitä tulee seuraavaksi. Ja tähän vielä lisäisin, että tähän monitoimiseen arviointiin, että siinä säilyisi myös tämmöinen historiallinen näkökulma. Eli se tieto, mitä meillä on olemassa, niin se yhdistyisi, että se voitaisiin jotenkin taata sen tiedon siirtyminen mukaan. Ja meidän tavoitteena on, että me pystyttäisiin luomaan semmoinen yhteinen näkemys, joka näitä eri paikoissa tulevia toimijoita ja heidän havaintoja voisi yhdistää tämmöiseksi malliksi, jota hyödyntäen niin näitä asioita voitaisiin sitten selvittää ja tutkia. Eli, ja bonus olisi, jos me voitaisiin niin kuin jotenkin muodostaa siitä tämmöinen yhteinen viitekehys, jonka pohjalta tämä toiminta tapahtuu. Eli sen mallin pohjalta määrittyisi nämä tavat, toimintaperiaatteet, miten me toimitaan, toisaalta ne keskeiset teemat, mitkä on tärkeä niin kuin käydä läpi ja jollakin tavalla selvittää, kun on tarve tämmöiseen monitoimijaiseen arviointiin. Ja sitten myöskin päästäisi käsiksi vähän niihin menetelmiin, mitkä tiedetään hyviksi ja luotettaviksi. Ja sitten vielä on tuo dokumentoinnin asia, yksi tärkeä asia, joka jollakin tavalla tulee varmasti ratkaistavaksi ja johon meillä on vielä varmasti hyvin paljon niin kuin tehtävää ennen kuin se on ratkaistu. Eli hyvin tämmöinen lapsi- ja perhekeskeinen tulos olisi tavoitteena, joka olisi sekä tutkimuksellisesti että kokemustiedollisesti niin perusteltu. Nämä kumpikin näkökulma olisi siinä hyvin huomioitu. Olen tämän nyt sitten vielä konkreettisesti, että mitä ollaan siis tehty, minkälaisten asioiden parissa nyt sitten työryhmässä työskennelty. Me ollaan käyty läpi periaatteita, se ei ole tuossa nyt laitettuna ylös, koska oli ajatus kuvata sitä, että mitä on vielä edessäpäin. Mutta ollaan käyty läpi periaatteita. Meillä on todella monitoimijainen ryhmä, joka on ihan tosi hienoa. Meillä on erittäin hyvää asiakasääntä, asiakaskokemusta, kokemustietoa ja meillä on monen eri ammattihenkilön niin kuin näkemyksiä siitä, että me todella ollaan niin kuin tosi monitoimijainen ja yhdessä niin kuin mietitään sit niitä asioita ja tuodaan siihen pöytään sit erilaisia näkemyksiä, että mitä kunkin mielestä on olennaista. Mut periaatteita ollaan mietitty ja viimeksi oltiin aika konkreettisissa niin kuin teemoissa ja sisällöissä ja niistä varmaan itse asiassa tänään jatketaan, että siinä jotenkin kiteytyy semmoiset aika niin kuin olennaiset asiat, että mitä on sitten ne asiat eri näkökulmista, että mitä ajatellaan, että on niin kuin tärkeitä, jotta saadaan kokonaiskuvaa lapsen ja perheen ja lapsen läheisten arjesta ja kokemuksista.
sen tuen ja tarpeen arvioinnin pohjaksi. Ja siihen dokumentointiin olisi tarkoitus vähän päästä pureutumaan ja katsoa tietysti myöskin sitä kokonaisprosessia. Mutta iso tehtävä ja vähän aikaa. Katsotaan, mikä on sitten joulukuussa se lopputulema. Joo, kiitos teille tästä raportista. Kovin paljon ette vielä raottanut verhoa, että mitä sieltä on tulossa, mutta haluatteko osanottajat kysyä tai kommentoida? Meillä on pieni hetki. Tässä vaiheessa ei herätä tämän enempää. On. Ole hyvä. Aulikki. Miten joo. Mä vaan kysyn, että mikä oli suurin vaikeus, kun te kehitette tätä yhteistä viitekehystä, niin mihin törmäsitte eniten? No, kyllä mä ajattelin, että yksi semmoinen iso vaikeus on tämä meidän kovin monesta suunnasta tuleminen, eli me ymmärretään sanat väärin tai ymmärrämme omalta kannaltamme oikein ja toisten kannalta väärin ja että miten löydetään semmoinen yhteinen ymmärrys ja jotenkin myöskin se, että me huomataan, että milloin me oikeastaan puhutaan eri sanoilla samasta asiasta ja näin poispäin. Että kyllä mä ajattelin, että tämä on suuri haaste, kun varsinkin tämä on näin rajallinen ja lyhyt tämä työskentelyaika, että tuntuu, että tämä vaatisi niin kuin paljon sellaista keskustelua. Että musta tuntuu, että monissa asioissa me ollaan aika samaa mieltä, mutta me ehkä käytetään sitten häiriä sanoja. Niin, kiitos. Joo, kiitos. Toivotetaan teille hyvää työn loppuun saattamista ja siirrymme sitten seuraavaan raporttiin. Ja